Rrmo täällä, ja tässäpä teille tämmönen lyhyt mainstream-video koskien tiimipäivityksiä Hutissa. Elikkäs näin. Ensimmäistä kertaa tälle vuodelle mä pystyin aluksi ihan huomaamattani kasaamaan 1 000 000 coinsin joukkueen täällä Hutissa. Se tuli ihan tosta noin vaan. Joten mä ajattelin, että tätä voisi juhlistaa tämmöisellä pikkuvideolla. Ja tämä on, myönnän sen itsekin, tää on aika helppo, mutta ei oo tässä tullut videoita oikein multa viime aikoina, ja se on valitettavaa, pahoittelun siitä, mutta näin kyllä asia tulee jatkumaan myöskin lähitulevaisuudessa ainakin. Että kestäkää siellä. Ehkä joskus tilanne vielä sen osalta paranee, mutta vaikka mä en ole tehnyt videoita, niin mulla on noita striimejä ollut tässä nyt viime aikoina. Mä oon vähän niinku kääntynyt täysin niitten puoleen. Tilanne kääntynyt vähän päälailleen. Ekaksi mä en striimannut vuoteen ollenkaan, ja nyt mä en oo sen jälkeen nyt tosta tammikuun alusta melkein tehnyt mitään muuta kuin striimannut täällä, mutta en mä nyt NRin kanssa nyt ollut ihan toimettomana muutenkaan. Mä oon löytänyt kaiken näköisiä uusia asioita, mutta ne semmoset isot statsivideot, niin ne on vaan semmosen työn takana, että nyt on vaan kiva tehdä tämmösiä lyhyitä ja helppoja videoita. Jotenka videon aiheeseen, elikkä tää nyt on englanniksi tää Hutti täällä, mutta ei se mitään. Katsotaan sitä joukkoa, minkä mä oon kasannut nyt tänne pikkuhiljaa, elikkä Justin Schultz, kyllä. Mike Richard, itsestään selvä. Ja kyllä nämä nimet näette tästä näin. Täällä on muutama semmonen pelaaja, jolla mä en oo pelannut vielä peliäkään. Vaan mä hankin ihan vasta vastikään, jotenka niitä pitäisi testata. Elikkä mä en voi antaa mitään kunnon informaatiota kaikista näistä. Ja nämä uudet pelaajat, mitä mä just hankin, on Chris Wurstig, Brad Richards ja Mike Modano. Joku Modano nelosketju. Wörtti ja maalis vielä Bishop ja Hartti. Elikkäs, jos lähdetään siitä liikkeelle, mitä synergioita täällä on päällä, niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 yksilösynergia. Ja 2 joukkuesynergiaa, se on yllättävän vähän, mutta silti nämä pelaajat ja tämä koko joukkue itsessään on se, mitä mä ajattelen, että mitä on vörteintä, jos lähtee millillä kasaamaan joukkuetta. Ja kuten te huomaatte, niin täällä on vain 2 puolustajaa, Justin Schultz ja Niklas Grossman, kaikki loput on hyökkääjiä. Mulla on 5 hyökkääjää pakkeina täällä. Voin sanoa tässä, että mä en oo mitenkään miettinyt näitä pelaajia sen osalta, tai siis sen pohjalta, että ketkä on mun lempipelaaja, tai mitä pelaaja vaan olisi kiva olla tiimissä. Ei vaan, mä oon kattonut nää pelaajat just tasan tarkkaan se hintalaatusuhteen mukaan oikeestaan. Että tän tiimin halvin pelaaja on Carteri, joka on joku 11 tonnia, mutta silti sen hintalaatusuhde on ihan älytön. Se on ylivoimaisesti paras pelaaja, mitä sillä hintaluokalla niin kuin on lähimaillakaan saatavana esimerkiksi. Ja mä oon kasannut hyökkäyksen aika lailla nopeuden pohjalta. Nopeus ylivoimaisesti suurin prioriteetti. Ja täällä on Pusik 90 nopeus, Richards 92 nopeus, mutta kaikki muut on 93. Itse asiassa Modan on ainoa 93 ja kaikki loput on 94 tai parempia hyökkäistä, koska Graves ja Brindamur molemmilla S. Pakistossa nopeudella ei nyt ollut niin suurta painoarvoa. Täällä itse asiassa on maksiminopeus 92 ja Andre Jack on hitain tän tiimin pelaajanopeudella 88, mutta kyllä sekin siellä kulkee, koska Team Wheel on, se on vaan niin hyvä. Jos mun pitäisi niinku sanoa tästä jengistä, että kuka on mun oikeesti semmonen in real life lempipelaaja, niin ei mulla kyllä semmosia tuu yhtään mieleen täältä. Jos niinku lähintä semmoista hakee, niin ehkä Kessel on lähimpänä, mutta ei kyllä sinne, että ihan tuloksen teko mielessä on kasattu tää jengi. Käydään sinne pelaajan yksitellen läpi tästä. Tässä on Justin Schultz, ja kun katsotte nämä statsit tästä, niin herranen aika sentään. Tämähän on siis statseiltään paljon parempi hyökkääjän tontilla kuin mitä pakin tontilla. Ois se hyväkin pakkina, mutta siis tää on ihan ultimaalinen hyökkääjä. Just semmonen optimaalinen pituus, sairaan nopee muuta. Ihan ok, puolustusstatsit tulee vähän niinku mukana siinä vaan. Richards on itsestäänselviä, niin sitä tarvitse käydä enempää siinä. Graves on yksi parhaista heroista, tai siis hintalaatusuhteeltaan ainakin, koska silloin se S siellä vielä päälle antaa vähän lisäboosti, jos pitää sitä Brindamurin kanssa niin kuin yleensä. Ja kaikki herot on hyviä. Ja nämä herot on vähän niin kuin HMV, eli tässä vaiheessa olla tiimeissä näitä halpoja heroja, mutta ei sille vaan voi mitään, että kun noita statseja katsoo, niin onhan nämä törkeä hyviä. Ja Wurstig on myöskin hintalautasuhteeltaan tosi hyvä, että kuten huomaatte, niin eihän noi statsit vastaa yhtään 90 kokonaisuuspelaajaa. Sillä on -2 kaikki tuossa kortissa, pitäisi olla oikeasti 92, mutta se ei oo, ja siitähän minä hyödyn.
Brind'Amour vähän sama juttu kuin tosta Gravesista. Amonte vähän niinku sama myös. Ei näitä heroja nyt sen enempää tarvitse käydä läpi. S2 Kessel on... Se on oikeesti +2 normikorttiin nähden ja sehän kantaa sen vaikka mihin tässä näin. Se oli hyvä, kun tuli noita +2 season 2 pelaajia, että mä vähän mietin tätä Marneria, että se on vaan nopea, mutta se oli silti vaan +1, nää +2 oikeesti teki sen näillä Kesseleillä ja Carterilla ja Schultzilla sen, että niistä tuli tosi vörttejä. Ja koska ne on paketeissa koko ajan, niin eihän niitä hinnat nyt ole mitenkään mahdottoman korkealla. Richards on vähän sama juttu kuin Versteeg, silläkin on -2 joka paikassa. Pusik on tosi hidas, mutta sillä on niinku kaikki muu käytännössä eliittiä, paitsi nopeus. Marner nyt on vaan täyttä nopeutta. Kessler on myös nopeus ja aloitukset. Ja Modano on nopee, mutta tää nyt oli vähän arveluttava. Täällä on varmaan Modanolla varmaan yksi heikoimmista hintalaatusuhteista tässä joukkueessa, mutta sekin on silti hyvä, ei siinä mitään. Ja tässä näkee, kuinka vörtti se on sinällänsä, että mä olin valmis ostaa se just äsken ihan vaan nelosketjuun. Pakkina, no niin, Andrei Jack hyökkääkö, statsit näyttää paljon paremmalta niinku pakille. Sama juttu Horkovista. Mä mietin tästä Horkovista, kun mä ostin nää kolme uutta jätkää, Richardsi sinne ja Modano, että hän mulla riitä sentterille paikkoja, niin pistetään Horkov pakiksi sitten näin. Kattokaa nyt, onhan silläkin hullut pakkistatsit niinku paremmat ja sitten vielä DR-synergia päälle ja sehän sitä vasta puuttu. Müller! No niin, hyökkäjällehän toi rannenlaukaus on ihan tärkeä ominaisuus, mutta kun tätä ei peluta hyökkäänä, niin se minimalisoituu se ongelma saman tien huomattavasti. Pakille optimaalinen NP-synergia esimerkiksi siellä, ja kun katsoo tosta, niin käytännössä kaikki muut jutut, paitsi voimakkuus ja rannenlaukaus, on ihan eliittiä pakille, ja koska täällä on toi NP, niin sillä tulee siihen voimakkuuteen vielä boostia itsestä, eli sekin siitä häviää se ongelma. Erik Staal on taas näitä, joiden kokonaisuus on vähän liian huono suhteessa statseihin, siis kattokaa nyt noita. Sama juttu oikeastaan Carterilla, paitsi että tää on nyt jostain syystä unohtunut paketteihin sen myötä, että se hinta on ihan valunut. Siis kattokaa sitä markettia, miten se tulvii näitä Cartereita siellä. Ja Grossman ihan vaan synergian puolesta, mutta on se muutenkin hyvä. Kyllä se olisi tähän jengiin, siis oikeesti jos mulla olisi kolme pakkia valittavana, niin kyllä Grossmanin sinne varmaan sen kolmannen pakin tontille olisi päässyt joka tapauksessa. Eli kuten huomataan, niin mä oon hyödyntänyt tässä tiimissä tosi paljon näitä EA:n harhaanjohtavia statseja noissa korteissa, kun ne kokonaisuudet ei vastaa sitä, mitä se oikeesti on. Niin kuin näillä Verstegellä muilla, niin siitä hyötyy aika paljon, koska niiden hinnat on huomattavasti muita matalammalla. Versteeg, Richards, Horkov, Staalia, ne oli suurimmat sillä saralla. Ja Richardskin osaltansa, mutta se nyt on kaikilla jo muutenkin, niin ei siinä se enempää. Maalivahdeista, niin Bishop, sillä on yksi TV, se riittää vallan mainiosti, muuten se on vaan, siis vaikka se on tunnetta siitä, että pomppii ja tulee paskamaaleja silloin tällöin sinne tänne, niin ei sitä vaan pääse ympäri, että se on hyvä ja se on iso. Niin kyllä se suurimman osa ajasta koppaa sitten. Mutta Hartti, niin mä ostin tänne puolet halvemmalla kuin mitä se nykyhinta on silloin, kun tää oli paketeissa. TV2 kiinnostaa aika paljolti pelaajia, jotenka se selittää se, että miksi se hinta on pompannut sen jälkeen huomattavasti. Elikkä mä huomasin ihan itsestään ton, että tää ylitti just ton millin rajapyykin, kun mä listasin noita hintoja näille pelaajille. Mä nyt laitan tohon, että mitkä ne lopputulokset oli, mitkä ne oli tällä hetkellä tänä yönä. Nauhoitan tätä 7.05 aamulla. Niin katsotaan tähän sitten vielä päälle, että mitä kummaa. Eikö täällä ole statseja? No tää on kiva. Kaikilta on mennyt statsit jostain syystä. Onko tää joku bugi? Palkka 105 milli, ai ai. Joten sitten voisi keskustella siitä, että täällä on tämä competitive season käynnissä ja mulla pitäisi olla 10 S2 kosen pelaajaa tuolla tiimissä, mutta mulla on vain 6. No, mulla on onneksi vielä 64 tonnia lisärahaa tässä, että pystyy hankkimaan ne 4 uutta pelaajaa. Kun katsoo näitä synergioita, niin sille paikalle voi miettiä vaikka jotain SF-pelaajaa, että pääsis vähän synergiakantaan kiinni näillä S2-pelaajillakin. Jotenka ihan vaan tän mainstream vaikutelman maksimoimiseksi mulla on täällä 2 pakettia, jotka on tullut noilta erillisiltä komppikierroksilta, joten avataan nekin pois tässä nyt sitten huvin vuoksi, koska... Aha! Mikä myi? No, yksi Totvi-kortti myi, minkä mä ostin ja flippasin vähän kalliimmalla eteenpäin, ei sen ihmeellisempiä. Joten ne 2 rarea pelaajaa tästä paketista. Ei oo vielä tullut yhtään. Jay Beagle on toinen.
Ja... niin on Ider Rider 86. No just. No täällä olisi SF. Mut se on kyllä vähän turha hidas. Pitää katella vähän noita SF-jätkiä enemmänkin, mutta... nää Unrar-pelaajat voi tästä pikamyyvä. Ja noin vähän kalliimmat pistää myyntiin sitten, jos se... en edes muista, että onko se setti siellä vielä holleilla, mutta... todennäköisesti. Joo, se on siellä 5 päivää vielä. Ja sitten tuli noin All Star-setit, mitkä on ihan hauskoja. Mutta ne on vähän turhan kalliita pelaaja. Vaikka joku Böttger silloin TV2, niin silti sen hintalaatusuhde on mun mielestä vähän liian heikko jo tässä vaiheessa. Okei, ja vielä toinen oli näitä vielä avattavana täällä näin. Ja vedetääs kaikki kerralla läpitte nopealla tahdilla. Ei tullut vielä, siinä on panik. Tääs mä vaan, on toi vähän hidasta, mutta jatkuu. Mike Fisher, tää on kyllä... Mike Fisher, mä selvitin tossa yksi päivä, että kenellä on alakategorioissa vähiten keskihajontaa NHL-pelaajista, niin en nyt tiedä NHL 17 osalta, mutta NHL 16 Mike Fisherilla oli vähiten. Vähiten keski... tää on niinku oikeesti periaatteessa, tää on HMV-in-jätkä koko pelissä. Craig Smith 87, mutta ei sekään kyllä riitä. Kaksi Nashville-äijää, mut... kyllä nääkin taitaa mennä ihan pikamyyntihinnalla. Juu, ei tää kyllä toimi, kyllä tää 1200 lähtee, mutta... noista palkinnoista, mitä tuossa kompissa on, niin mä nyt sain ekalta kierrokselta Vataasen tuplasynergiajätkän, tokalta kierrokselta Braden Shenin tuplasynejätkän, ja... se on yllättävän hyvää kyllä, mitä mun sijoitus oli siellä alta tonnin. Niin Vatasen myi ihan hyvin joku 7-8 tonnia. Shenni joutui pikamyymään, mutta se pikamyyntikin oli 2500. Se oli kyllä huikeeta. Mutta se oikeastaan siinä tältä erää näiltä asioinnilta. Mä hutasen tän editin tosi nopeasti ja pistän tän tosi nopealla tähdellä tubeenkin vielä päälle. On se joskus helppoa. Siis kyllä tää olisi näin helppoa, jos tän jaksaisi tehdä näin helpoksi. Mut kun mä en jaksa tehdä sitäkään, kun mä teen jotain muita juttuja täällä pelissä, mistä sitten riittää höpötettävää tuntien ajaksikin oikein. Esimerkiksi mun varsinainen tutkimuskohde tässä viime aikoina, kun mä selvitin oikeastaan viimeisen asian, mikä mua vähän arvelutti ja tässä pelissä, että mistä tässä on oikein kyse, on tuo numero tuolla vasemmassa yläkulmassa, että miten se sinne oikein päätyy. Ja mulla oli viimeiset 1,5 vuotta näissä videoissa käytössä siis, no, enemmän tai vähemmän karkeita likiarvoja, mutta tässä viimeisen 2 päivän aikana olen haarukoinut niille tarkat arvot. Jotenkin käsittämättömästi. Kaikennäköisen flippailujen jälkeen. Se oli oikeasti loppujen lopuksi todella helppo laskea. Tai no mulle, todella helppo laskea. Mutta sen laskutavan keksimiseen, että mikä se oikeasti on, niin siihen meni 1,5 vuotta keksiä se oikea laskutapa. Kyllä EA-pojat oli tehnyt tän tosi monimutkaiseksi, niinku päällisin puolin. Mutta ratkaisut kaikkeen oli noissa tähtiarvoissa. Elikkä... mä en ollut kiinnittänyt niihin huomiota aikaisemmin, koska ne ei nyt varsinaisesti ollut mitään numeroita, mutta kyllä ne jotain arvoja oli, ja mihin ne perustuu, ja sen selvittäminen, niin avasi myös koko ongelman siis. Kaikki vaan ratkesi. Eli lyhykäisyydessään noi tähtiarvot, mitä tuossa näkyy, ne on prosentteja. Tasan 1 tähti tietyssä alakategoriassa on 50%, ja 5 tähteä on 90%. Mistä ne on prosentteja? Ne on prosentteja sen tietyn alakategorian vaikutuskapasiteetista. Eli silloin kun toi tähtiarvo saa arvon 100%, eli käytännössä on siis 6 tähteä, mitä tossa ei näy, niin se alakategoria lakkaa vaikuttamasta kokonaisuuteen. Vastaavasti kun se saa vähemmän kuin 0% arvoja, niin se ei myöskään sitten enää vaikuta siihen kokonaisuuteen. Näistä jokaisesta vaikutusalueesta muodostettiin prosentuaalinen kapasiteettifunktio, ja niille sai tasaprosenttikertoimet lopulliselle kokonaisuudelle. Kuulostaako hämärältä? No, voin varmasti uskoa sen, mutta ei toi loppujen lopuksi oo kuin tiettyjen lukujen tietämistä etukäteen ja sitten niiden käänteislukujen pyörittelyä vaan. Mutta ei mulla sen enempää tältä erää. Nämä uudet valmentajat on ihan mielenkiintoisia. Tietysti FIFasta taas kopioitu varmaan kaikki päät sinne, mutta ihan kivoja synergiakombinaatioita siellä varmaan on. Noita jos jaksaa tutkia, niin sieltä varmasti paljastuu jotain käypiä monelle pelaajalle eri mieltymystä mukaan, mutta mikä onkaan parempi tapa päättää tämmönen mainstream-video kuin mainita Patrick Laine siinä. Elikkä Patrick Laine sai 93 kokonaisuus viikon joukkuekortin, jolla on aika beastit statsit. Huhhuh, että semmoista. No, se oli siinä.
Heippa!